hyvä. Toimiiko kaikki? No niin, kyllä, kyllä toimii. Oho. Ainoastaan vaan, että mä en kuule mitään. Laitetaan tosta. New game. Yes. No niin, Harri Har siellä jo. No niin, selkeästi ainakin äänet toimii. No niin, katsotaan se alkuvideo. No niin, eli hyvää iltaa kaikille. Suvi täällä tänään linjoilla pitkästä aikaa. Ilon pelinä on Unravel, tää on vähän vanhempi, tommonen joskus muistaakseni 2015 julkaistu. Ja tässä on tämmönen punainen, miksikä tätä nyt sit sanois, lankakerä tämmönen hahmo. Mä oon ainoastaan vähäsen vaan testannut tätä peliä, että en oikeastaan itsekään nyt ihan hirveästi tästä vielä mitään tiedä. Lyrtsi oli tätä joskus pelannut ja jonkun arvostelunkin tästä kirjoittanut ja sanoi, että on tosi kiva peli ja tykkäs ainakin itse siitä paljon. Mutta katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Valokuvia. Julkaista 2016, Deko kommentoi. Sitten, mitä mä muistin, että se oli 2015. En täällä olisi mitään kuvia. No niin, 7 katsojaa siellä jo paikalla. Tää on vähän hankea tämmönen kuva-albumi. En täällä ole mitään. No vuosi sinne tai tänne. Näin se menee, sitä nyt enää tässä vaiheessa tarvii laskee. Tää on niinku vähän tämmönen, että tässä ei niinku voi mennä minnekään muualla kuin vaan sivulle päin sitten. No niin. Thistle and Weeds. Mennään sinne. No niin, mitä Schengen torstai on lähtenyt käyntiin? Tai no, tai ollut käynnissä, johon se on iltaa. No niin, ulos päästiin. Täällä oli mun mielestä jossain jotkut ohjeetkin, että mitä voi itse tehdä tämmösen hahmon sitten. Aika tommonen kesäinen tunnelma täällä. Aha, nyt loppuu. Lanka loppuu. Sieltä saadaan lisää lankaa. Harri ollut töissä. Mitä sä ajattelit pelailla? Joo, tää on kyllä tosi nätti peli. Ihan samaa mieltä. Ja jotenkin oikein tulee niinku tommonen Holy Crafting. Ihan tommonen niinku mummola meininki tästä. Mistä näppulä?
kylästä ja juoksee. Tää vetää. Tää heti kautta tähän, että mä en tiedä missä kylästä ja juoksee. Tähän. Settings, jump, attach, grab, yarn lasso, yarn tail, move, peliääniä hiljemmalle, okei, nyt kun avasin, joo tähän hetki mä käyn laittaa. Mut missä tota... Näkiks joku mistä nappulasta se juoksi? No, käydään säätä niitä niin. Vaikuttiks toi nyt mihinkään vielä? Näkiks joku sen nappula, että mikä oli juoksunappula? Slingshot. Restart section. Say that then. Okei. No niin, meillä piti kiivetä tuon ihmeen avulla. Olipa vaikeaa. No niin, selvittiin. Heti ensimmäinen vaikeus. Hold R2 to throw lasso. Eliminaattorikin siellä. Onks ne peliäänet muuten nyt paremmat? Aha, okei. Okay. Surfaces that glitter can be climbed. Aika hauska. Aha, mikä toi oli? Yarn bridge. Mitä se tarkoittaa? Väärä nappula. Se varmaan näyttää, jos painaessa oikeeta nappulaa. Hold the left stick down and release the slingshot. Mikä on slingshot? Tää ei nyt yhtään niinku taas mene silleen kun piti mennä. Mä ajattelin, että tää on tämmönen tosi helppo peli. Peli niinku pelaa. Aa, okei. Okay. Nyt mä ymmärsin. Mut mitä tässä nyt sit pitää tehdä? Mihin mun pitää niinku ponnistaa? Vasemmalle? Ai niinku tonne.
Aina menee jotenkin niin paljon paremmin nämä pelit, kun yksinään vaan pelailee. Ha, no niin, tajusin tossa vihdoinkin. Kattokaa, hinnun kanssa. Remember your lasso, hold R2 and climb up using the left stick. Yeah. Tässä on hirveästi kaikkea, oho, mitä pitää muistaa. En muista puoliakaan näistä mitään tänään kohta. Joo, mulla ei ole mitään haju, mistä tässä on niin oikeastaan edes kyse. Silleen niin kuin varsinaisesti. No, ei. Joku mun mieli siellä oli alussa ja sitten tää tyyppi lähti seikkailemaan. Mun dekahan on varmaan tämänkin pelannut läpi jo monta vuotta sitten. Hold R2 and use the left stick to climb down safely. There. Lisää omenoita. See the whirling light, it means that you'll start here if you quit and come back to this level. Okay. Omenoita. Mä ajattelin, että täällä on joku kesä, mutta ilmeisesti täällä onkin siis syksy sitten. Onks tässä tehdä jotain? Täällä on tällaisia. Oho! Tää päähän tippuu omena. Okei, okay, olis tosta tätä iloa. Just. Se oli, mistä tuli se lasso. Aa, niin, eli tässä on niinku vähän jotain tommosia pusleja, mitä pitää siis niinku ratkoa. Nyt tää hukkuu tää tyyppi. Nyt osaa uida. Ok. To grab objects. Mä en varmaan mitä näillä omenilla pitää tehdä. Pitääks semmoseen ihmeen omenan päälle sit mennä niinku seisoo siellä vesijutussa vai? Aa, tulisiko näistä semmonen omenasilta? Ei vitsi. Tos mä hukun. Ei. Tää ei nyt yhtään mene silleen kun pitäisi. Kaikki kuoli jo tähän.
ihmisekseen. Tästä oli tippuma pää. Jyrtsi lupas tulla jossain vaiheessa vahtii sit tota chattia, se oli vielä tuunissa. Tota aiste ei oo tietoa missä se on. Kai sekin on töissä tai nukkumassa. Se on aika kiva myös tää äänimaailma. Mielestäni tosi tämmönen rentouttavan oloinen musiikki. Oliko siinä nyt kaikki omenat, mitä pystyy? No mut Harry, eihän se on, että kukaan voisi unohtaa. Ilmeisesti enempää näitä omenoita ei nyt pystynyt täältä ottaa. Isoja omppulituisia. Se on sana, joka jakaa mielipiteitä. Magi on töissä sanonut joku. Okei, no nyt mä oon vienyt noin kaikki omenat tonne. Olikohan siitä nyt niinku mitään hyötyä? Tänne pulautas ylipainoa, et se veti. Mä hyppään tällasen onkun päälle. Mitä luulette, et hukunko taas? Aika taitava tyyppi. En kyllä pysty siitä millään omenalta olemaan tässä painottelee. Se raapii sen päätä. Oi, oi, ei, älä tipu sinne. Apua. Hei, kattokaa. Hämmentävää. If you ever get stuck, hold alas to restore the section. Okei. Okay. Harvaa. Mihin se nyt päästiin? Grilli. Kaskas. Oi, nyt mä painetaan väärän nappulaan. Tää riitä, että ei mennä naru enää. Oliks tää tässä jossain lisää? Katsotaan, että täältä loppuu tää naru kesken. Tää on ihan tommonen ihan laiheliini vaan. Eiku tossa on, tossa on jotain, näettekö te? Tuolla? Miten mä pääsen tonne? Mistä tonne pääsee? Surkean näköinen kaveri. Saaks tänne mennyt tässä irti?
Oispa kesää makkarana, sanoppa muuta. Noni. Miksi ei tää mene tonne? Näettekö se tuolla niinku toi nyt ihan selkeästi on? No, mä en määrä mitä nappulaa tässä pitää painaa, että se nyt niinku ottais sen. Harri sano muuta. Ei ihan oikeesti. Ota nyt sieltä se. I don't get it. Tää oli nyt sit kuitenkin jotenkin liian vaikea peli mulle. Mä ajattelin, että tää olisi joku tosi helppo pelattava, että sit mun ei taas tarvii nolata itteeni, mut... Mutta ei. Aina sama. Mä en ihan ymmärrä. Tuohon ei voi tehdä mitään. No niin. Nyt mä pääsen sinne. Aika vaikeaa. No niin, nyt voidaan mennä tässä tänne. Oho, kukkaruukku tippuu. Oi, apua. Just. Nyt taas mun loppuu nää langat, kun mä vaan... ei ehkä nyt näin kuitenkaan. Mä näen näin päin. Noniin, tässä selkeästi täytyy olla jotenkin semisti tarkka, että miten tää liikkuu, muuten tää aina loppuu tää lanka kesken. Tässä varmaan taas pitää osata tehdä jotain. Missä siis me nyt jotain oleellista tästä matkan varalta? Miks tää muuttuu ihan pimeäks tää ruuta? Eiku tässä on joku juttu, näettekö se? Ahaa, no niin, nyt sieltä tulee tämmönen polkupyörä. Mitä nyt sitten? Just. Nyt se menee polkupyörään. Streamin Häkkinen. Mä näin muuten viime yönä unta Kimi Räikkösestä. Mitäs siihen sanotte? Mitä nyt pitää tehdä? Tuolla on joku tommonen, näettekö te joku mikä kivaltelee?
jää tämä uni. No en mä tiedä, oliko se mitenkään hirveen jäätävä, mutta olisikin vähän hämmentävä. Aika tuolla. Joo, todellakin. Ja toi riitä tonne toi lanka. Tuolla ylhäällä mä näen yhden tommosen, tossa on tommonen toinen. Mut en mä tiedä mitä tässä pitää tehdä taas paisteeksi. Tuolla on tommonen kimaltelevä nappi. Miksi mä nyt taas jostain ohi, mitä mä en tajuun? En mä usko, että täällä on mitään. No. Mä en juu mitään nyt sykää. Oikeesti. Noni. Harri, älä siellä enää mitään kerro mitään huonoa vitsiä. Kerro mulle mitä mun pitää tehdä. Hei, kattokaa. Oi vitsi. Joo. Vitsi, mä oon kyllä niin hyvä tässä pelaamisessa. Noniin, okei, äsken mä tajusin, mitä mun tehdä. Mun piti juosta ja sit painaa tota. Ja mitä nyt mun pitää tehdä? Ui vitsi. Siis hirveet vauhtia tää menee. Mua on ihan päätä uimaan. Ei! Onks hengiltä tänään jotain kiinalaisen uuden vuoden suunnitelmia? Sitten ainakin Helsingissä on tänään joku ilotulitus, mitä voi mennä katsomaan. Miten lanka kerran voi kuolla? No, jaa, se on ihan hyvä kysymys. Näköjään mun pelitavalla kaikki voi kuolla, oli ne sitten eläviä tai ei. Oi, noni. Selvittiin. Tuolla joku tyttö istuu puun oksalla. Ja saa taas tämmösen pallura. No. Painan sitä nappulaa. Oi herra jumala. Noniin. Lisälankaa. Joo, kiitti Deko. Lyrtsi on ainakin elossa. Ai, sen päähän tippu tommonen. Siinä oli haravaa. Jaa, tuossa on tommonen. Miksi tässä on tommonen? Ai niin, tuliks tästä nyt se semmonen, mihin voi hypätä? Ei. Tuleeko striimiin muuta interaktiivisuutta, jolla voi esim. Lyödä vetoa? Niinku vaikka lyödä vetoa niinku esimerkiksi siitä, että miten huono pelaaja voi olla tai miten monta kertaa kuolee tai jotain. Mistä napista nyt?
tähän nyt ihan selkeästi piti laittaa toi vai mitä? Koska toi tolleen kimaltelee. Tuleeko tähän tuo lisää jotain tollaista sykeröä? Ja nyt täällä on tämmönen. Joten niinku, what's the point? Miks tässä pitää tehdä noin? Aa, no niin. Mä olin vaan jotenkin väärässä kohdassa. Mihin tässä nyt pitää hypätä? Lyrtsi, jos sä et pelannut tätä, niin mihin tässä pitää hyppää? Hei, siili. Eteenpäin tai ylös. No, se oli hyvä neuvo. Tohon laudalle. Siis miten tää hyppää niinku tuolta asti mukavasti tohon laudalle? Eihän tää nyt täältä hyppää mitenkään tonne asti. Kattakaa nyt tuota, miten söpö toi on oikeastaan. Mene siihen laudalle ja sieltä pitää kai ponnaa eteenpäin. Aa, niin, okei. Eli siis sitä tarvii jotenkin nyt tähän, koska muuten toi lauta ei sitten jotenkin pysy. Ha. Siitä keskeltä. Ei se mun mielestä olisi niinku keskeltä. Se pitää lukita se lauta tollain. Tässä ei oo mitään. Okei. Eli siihen mä tarviin jotain juttua täältä, mutta... Aa, nyt mä tiedän. Aha, kekkasin. Pääsen pois tästä ihmeen narulta. Mä enää muista mitä nappua on muuten painaa, että tää meni pois tästä narulta. Josta se veti sitä narua. Se näytti sen silloin aikaisemmin, että mikä nappula se oli, mitä piti painaa, ja nyt mä enää muista, mikä se oli. Eli siinä piti... Tästä se vetää, tästä se vetää. Koska siis mä nyt keksin, että mun pitää ihan selkeästi saada tuo ihmeen numerojuttu tuolta, eikö se? Tää, eikö se? Tää pitää viedä sinne. Niin sit se toimii niinku vastapainona. No. Noin.
No niin. Tää on hauska. Oho. Tää on pimeätä. Itse asiassa silloin alun perin, kun mä etin jotain pelattavaa, niin mä ajattelin, että mä olisin pelannut jotain kauhupeliä. Kun silloin viimeksi se meni niin sairaan hyvin, kun pelattiin sitä Until Dawnia silloin. Mut sit mä jotenkin törmäsinkin tähän. Mitähän tässä pitää tehdä? Törmäsin tähän, tää vaikutti jotenkin niin kauhean sympaattiselta peliltä. Lanka kerran luokses pompin. Ja Ailo näkee kans sama ongelma, että duunit häiritsee elämää ja harrastuksia. Mihin pitää hyppää? Tässä tulee varmaan taas vähän puuduttavaa, kun mä yritän vaan miettiä, että mitä mun oikein pitää tehdä. Ja en osaa mitään, en tiedä mistään mitään. Mun meni jotenkin ihan kaikki viime vuoden niin kuin pelitkin vaan täysin ohi, että mitä kaikkea oikein tuli markkinoille. Kaikki aika vaan meni johonkin ihan tyhmiin koulujuttuihin ja muihin. Sitten. Sitten varmaan tässä pitää tehdä jotain, mistä mä en vaan tajua. Tässä on yksi ja sitten tässä on joku toinen. Pitääkö tässä tehdä kaksi tällaista? No mitä idea tässä? Miks toi tolle kimaltelee toi nauha? So many questions. Tässä on tämmönen pitkä naru. Eiku hetkinen, onks tästä taas joku tavara? Nyt tää alkaa taas. Joo, nyt mä just näin sen loota just. Ei, nyt mä menin sen vaikka takas. Noni, eli nyt jos mä laitan sit tähän. Ei. Onks toi nyt irti? Oh.
tänne. Tässä on selkeästi niin kuin koko ajan tämmönen hyvin samanlainen logiikka tässä pelissä. Mä en vaan ikinä ymmärrä sitä. Noni. Mikä se luota menee siinä? Ei. Voi niin kuvitella, miten kaikki vaan facepalmaa siellä jatkuvasti. Tää ei niinku tota saa työntää. Älä nyt työnnä sitä. Tää pitäis oikeesti olla jossain tietyssä kohdassa. Onko se kiva jotenkin itsestään mennyt tähän narulle? Tai niinku ikinä tunne itseänsä yhtä tyhmäksi kuin silloin, kun yrittää jotain peliä striimaa ja sitten ei tiedä, mitä pitää tehdä. Tää on nyt tässä näin. No. No, tässä sitten tää naru, mihin sale pitää laittaa tänne vai mitä? Ja tänne. Viihdyttävämpää se on katsella kuin striimaajan aito. Mikä voisi olla sitten joku epäaito striimaaja, joku robottipelaaja. Monsettikohan? Niin, monesti itse ollut jumissa. No joo. Mä muistan vieläkin sillä joskus ihme 90-luvulla, kun yritti pelaa jotain Tomb Raideria ja ei ollut mitään hajua, mitä pitää tehdä. Ja ei silloin ollut mitään internettiä olemassa, mistä olisi voinut katsoa, mitä pitää tehdä. Sitten piti vaan käydä aina ostaa joku ihme lehti jostain kioskilta. R-kioskilta, missä sitten niinku luki, että mitä, mitä niinku pitää tehdä siinä pelissä. Mä en ymmärrä. Miksei toi niinku tuu toi juttu tuot tänne mökään? Resident Evil läpipelukirja, no niin, sano muuta. Nykyään kaikki voi vaan googlaa tai jotain, et mitä pitää tehdä. YouTubesta löytyy kaikki mahdolliset videot ja muut. Hei, ihan oikeesti. Siis ettekö te muista, eikö ne mukana ne omenathan tuli ihan automaattisesti tähän tämän langan kyytiin? Miksei tää tuu? Meni pois. Pitääkö tää viedä takas tänne ja sit käydä hakemaan?
piti tietty. Piti vaan peruuttaa. No niin, hyvin menee, mutta menkööt. Käräyttää nää langat täältä mökeen. No niin, nyt matka taas jatkuu. Ai, ai. Kauhea tuttui. Lehtikasa. Niin mitä mä näin, että se lyrtsi jotain sanoi, että se oli itkenyt, kun se oli pelannut tätä peliä. Mä oletan, että se ei liittynyt siihen, että se oli yhtä huo... Hei, kattokaa, mikä toi on? Tää oli joku kukka. Missing piece. Okei. Mitä nyt tapahtuu? How beautiful this was when it was new, and how beautiful it still is, even though time has made it different. Ah. Siis tämähän näyttää ihan niin kuin joltain mummolalta. Kattokaa nyt. Okei, eli siis niinku ilmeisesti aina sitten jonkun tommosen kentän pelaamalla, niin tähän kirjaan saa sit näitä kuvia lisää. Okay. No mitäs nyt sitten? Takas sinne, missä tultiin niinkö. Eliminaattorissa kysyi, että sun ilmeisesti vasta liittyy turbiiniin. Joskus katselin striimejäsi viime vuonna. Niin toihan me nyt just pelattiin, eikö se? Eli... Mihin sitten? Se on joku ovi. Joo, on mä ollut tässä niinku tämmösen takapiruna. Tänne pääs. Takapiruna. Mukana. Mut nyt vasta ehdin taas pelaamaan. Häh. Tää oli monimutkainen peli, mun mä en tajun mitään. Mistä sinne seuraavaan kenttään nyt pääsee? Täällähän myös oltiin, eikö se? Ahaa, no niin, the sea. Mennään tänne katsomaan. Krapu. 9 katsoja siellä, melkein 100 kommenttia jo tullut. Moni sanonut, että nätti peli, no tää on kyllä tosi kauniin näköinen. Ja tässä on mun mielestä aika hyvin niin kuin aikakin kestänyt sitten, kun jotain noit vanhoja pelejä pelejä katsellut, niin just yritin pelaa mikähän vitsi se oli,
Dragon Age jotain, niin ei ollut enää ollenkaan niin hyvän näköinen kuin silloin joskus aikanaan, kun se tuli ulos. Miami. Weather for Miami. Kongo. Onks Kongossakin Miami? Olis kyllä ihan kiva, jos täälläkin olisi joku 30 astetta lämmintä sen sijaan, että 100 astetta miinusta. Roskis. Kaukoputki. Älä sinne mene. Pitääks tänne mennä ensin? Älä hiirtä itseäsi. No, yritys on kova, mutta mä en ymmärrä mitä mun pitää tehdä taaskaan. Ahaa, tänne pystyy hyppää. Mun ei mulla jätä selkeästi joku juttu niinku tekemättä, eikö se? Tästä nyt sitten oli. Joo. Koko mesta on vaan täynnä tällaista ihmeen lankasotkuu. Ärsytä toi tölkki. No joo, no, musta tuntuu, että varsinko täällä niinku duunipäivä jälkeen vaan se, niinku se, mistä kaikki sä antanut olo ja sit jotain tällaista vielä tässä näin. No, laita nyt se siihen. Niin. Vähemmästäkin menee aivot solmuun. No niin, uhu.
taas seuraava. Sijoitus nousee. Mihin tässä nyt pitää taas mennä? Tuossa on vähän nyt tuohon oksaan. Tuoltako nyt tuo pitäisi niinku saada? Mitä olit sä maankin nyt niinku siellä duunis, vai olit sä siis menos sinne duuniin? Noni, nyt voidaan flängata tonne. Ei. Mä tein, että ei koko lankaa vaan täällä tälleen joku solmus. Noni, nyt se tästä tuli oikealle puolelle. Ei riitä tää naru enää. Siellä se vaan työaikana kattelee striimejä. Ei oikeesti. Mitä mut pitää tehdä, että mä saatan tota... Tässä nää langat jotenkin ihan vähissä. No nyt se kuoli. Just. Mihin mä nyt tipuin? Okei, okay, eli... Mun täytyy käydä irrottaa nyt jotain näistä mun sotkuista, koska muuten toi lanka ei selkeästi riitä. No, se on hyvä, että sitten aina voi tippua tälleen tänne niinku takas alas. Katsokaa tää tyyppi, mitä surkean näköinen se on. Miten mä nyt saan ton tosta irti? Riittäisköhän tää nyt? Tää on vissi joku ruotsalainen peli. Ui. No. No. Joo. Just näin. Tää on tästä tämmönen niinku loistava esitelmä siitä, että kuinka ei pelata. Noni. Ei se vieläkään riitä. Täytyy tietenkin ihan mennä nyt uusiksi katsoa tää koko systeemi. Okei, okay. No me tiedetään, että me halutaan tonne ylös. Tässä kuoli. No niin.
Niin, hei muuten siinä yhdessä streamissä mä kyselin siitä, että oliko joku pelannut sitä tai Colosseum-peliä. Sitä oli mun mielestä tosi paljon kehuttu, että se olisi joku nyt alkuvuoden paras peli. Mä en muista mikä sen nimi oli. En mä tähän halua tehdä kiinni, kun on sen tai irti. Mistä mä nyt täällä, mistä nämä kaikki langat on täällä kiinni? Niin, joku Colosseum se oli. Mikä se nyt oli? Shadow of Colossus. Just se. Mitä mä nyt sanoin langat irti tuolla? Niin, millainen peli se oikein on ylipäätään? Mikä nappula se oli, mistä tää piti aloittaa alusta tää? Koska tää nyt jotenkin ihan solmus tää mun koko nauha. En mä tästä halua aloittaa. No, voi vattu. Onks tässä nyt joku semmonen, että tästä pääsis niinku vieläkin sit tonne jonnekin? Okei, eli ei näköjään. Seikkaillaan avoimessa maailmassa ja metsästetään valtavia kolosseja. Haasteena on keksiä niiden heikot kohdat pysyä mukana. Mut siis se on joku open world juttu, eikö se? Mä en mitenkään saa tuota tuolta noin, kun tää mun lanka ei riitä. Nyt kotona, jee. Avaa se solmu heti siitä, mistä se alkaa. Niin. Mitäs meillä menee? No ei tässä tehdä hirveen hyvin mee. Niin, mutta siis kun mä en ymmärrä, mistä tää niin kun nyt sit mukavassa alkaa. Mun mielestä tota mä en niin kun pystynyt nyt avaa tota solmua. No ei oikee solmut. Voi herra jumala nyt oikeesti tän kanssa. Mene nyt sinne. Mut tohonkin nyt vaan tuli tommonen uusi solmu. Nimikyltin päällä. No kun ei näistä nyt niinku... Miksi sä kelaa ittees takasin? Miten tässä voi kelaa ittees takasin? No onneksi Lurits tuli neuvoa. Niin mut kato, kun se on nyt ongelma siinä, että tästä ei saa itteensä irti. Tää on vaan tässä kiinni. Niin loppuu, se on just se ongelma, tuolla ylhäällä on lisää tota lankaa, mut kun mä en saa tätä irti tästä. Niin mä en saa tätä ihme lankaa tuolta ylhäältä. Ja sit jos mä yritän niinku aloittaa alusta, niin sitä alkaa vaan tästä. Tää ei niinku mene tätä pidemmälle. Mitä tän koko kentän niinku pystyis aloittaa sitten? Tää ei niinku riitä tonne ylös toi.
että kun toi ei sit riitä tuonne, kun tässä on ollut selkeästi joku tota... Joo, sinne leijaluo pitää mennä, mutta kun se ongelma on siinä, että... Tämähän näin, kun mä teen sit tän jutun, missä pitää... Aa, muuten hetkinen... Oi, oho, väärä nappula. Tota... Jos mä kokeilinkin mut itse asiassa näin päin. No, taas väärä nappula. Joo, hyvin menee. Jos mä laitan tänne, niin tähän. Tää ei mun mielestä niinku riitä tää lanka, et mä saisin tuosta. Nyt se sai sen! Okei, unohtakaa kaikki mitä sanoin äsken. No mä käppyykin. Oi, apua, apua! Kuoliks se sit saman tien? Voi tota voi ton riemua. Kattokaa. Mä onnistuin siinä lyrtsiin uudelleen. No niin. Käpy kiinni kuolema. Joo. No niin, jos nyt kolmas kerta toden sanois. Pitääks tässä painaa jotain nappulaa? Ei! Siis vieläkään ei toimi. Oletko soittanut sinne ainakin Aspaan ja kysynyt siitä? Miksi mä koko ajan kuolen nyt tähän, kun tää... Mitä tässä pitää tehdä? Se vaan hyppää kuolemaan. Vakkaan näköistä tekemistä. Joo, tää on kyllä niinku täys eeppisen huonoa tekemistä. Mut mä en ymmärrä. Twitterissä viestiä. Miks toi koko ajan hyppää kuolemaa? Oh my god. Maagilla on taas kova usko muhu. Tää on niinku selkeesti nyt kyllä tämmönen niinku... Ihan uskon asia todellakin tää. Ei se oo kissa mun mielestä toi. Pitääks tätä niinku jotenkin ohjaa tätä? Mä en ymmärrä, mitä tässä pitää tehdä. Pitääks mun oo... Joo. No niin. Eli siis tätä ilmeisesti pitää toki ohjata tätä. Niinkö? Se on Nalle. Mut mitä tässä pitää tehdä? Hei, oikeesti. Kattokaa nyt. Tää on sitten vaan kuolemaa. Sitä leijaa nyt sitä... huipennut. Älä viity maagi. Mä en taas tuolle... Tää on taas ihan sama kuin siinä edellisessä pelissä, mitä mä pelasin, missä piti siellä... Sillä jolla ihme autolla ajaa. Nää aina nää vitu ajokohtaukset niinku heikkous. Ei. Mä en ymmärrä mitä tää kuuluu ohjata. Ai.
Olisiko se vaan tiputti itseensä? Ne, mikä se oli se joku tota? Joo, pian kuuden ihmeellä. Just siinä oli se joku ihme ajokohtaus, kun koko ajan kuoli siihen. Sitä kesti varmaan kuin tunnin. Niin mä oletan, että tässä nyt seuraava tuntinen. Ei, nyt se meni liian ylös. Ei, älä nyt jättää sinne. Ei! Mä en ole vieläkään saanut täällä uudessa kämpässä tuota telkkaria toimimaan. Mä en tiedä, miten siihen niin kun sais ne semmoset normikanavat. Miks toi aina vaan irrottaa itsensä tosta leijasta? Herra Jumala. No siis Lyrtsi, mä oon yrittänyt virittää sitä. Mä oon laittanut kaikki johdot seinään, mä oon yrittänyt virittää, mä painan kaikkia nappuloita. Mutta tota... Joo, siis se johto oli seinässä, sit mä laitoin siihen, että jotain viritä ja hae kanavia. Pressinikin. Joo. Kaapeli vai antennitalous? Mistä sen tietää? Antennijohto on kiinni antennissa. Onko vanha teollis? Joku 3 vuotta vanha? Hei, oikeesti mitään yhtä leijalla pitää nyt oikein leijailla, kun... Mä oonkin saa kohta fudut töistä, kun se kattoo, kun mä yritän leijää leijaa. Mun mielestä tää leija on vaikeampi kuin TV, koska mä sentään niinku... Sentään Netflixi toimii, niin se on niinku kuitenkin se kaikista tärkein. Tekniikkakorneri kokoontuu. Mä en niinku ymmärrä, että pitääks se painaa alaspäin, että se menee ylöspäin ja ylöspäin, että se menee alaspäin. Mihin asti tää nyt pitää ylipäätään lentää? Ei, anna sinne. Hei, mä ehkä pääsin. Siis mä pääsin siihen, sit se kuoli. Mä kokeilin hakea tota molemmat. Mä kokeilin niinku siinä. Mä laitoin sen hakee ne molemmat kanavat. Mut ei se niinku kumpiakaan löytänyt. Ei, ylös. No niin, nyt mä ehkä kekkasin, mitä tää leija pitää tehdä. Mä yritin mun mielestä hakea molempia vuorotellen, en samaan aikaan. Lyrtsissä pitää nyt vaan tulla antaa mulle jotain henkilökohtaista opastusta. Leka auttaa. Eiku Lyrtsit tuossa. Paitsi eri miehet ikinä tiedä mitään sen enempää. Telkkari vaan ikkunasta pialle. Oota Venäma, koska ton tuon. Noin tota. Hei!
pääsin. Ei ollut piuha radiopistokkees kiinni. Mut siis mikä... Joskus törmännyt sellaisen yritykseen TV-kanavattu radiopistokkeesta. No siis sen yhtään ihmettelisi. Mutta ainakaan siitä ihme TV-pistokkeesta ei kyllä mitään tullut. Mut kuka ei nyt niinku ehtinyt juhlia, että mä pääsin tämän ihme leijahomman. Saa lisää lankaakin. Hei! Huhu! Party! Mihin nyt pitää mennä? Voisi itse asiassa Saakohan ton irti ton solmun tosta noin. Ei, älä hyppää takas sinne, kun menet sinne alas. Alku mä olin sitä mieltä, että tosi kivat musat tässä pelissä, mutta nyt mä alkaa jotenkin vähän härsyttää nämä musat. Mäkin oon aina saanut kaikki kanavat näkyviin ennen, mutta nyt jostain syystä se ei toimi. Mitä äsken tapahtui? Saatiko hän kuolemaa? Mutta tämä lanka loppuu kesken. No niin, hyvää striimiä, kiitos Magi. Joo, mene tekee töitä. Miten mä nyt pääsen tonne? Ei noin. Joo, ei kannata työaikaa liikaa katsella striimejä tosiaan. Hyppääks tää jotenkin tonne? Tää nyt selkeesti pitää laittaa tää, miks se? Ei toi niinku hyppää jotenkin. Käpy. No, pitäisikö tää naru olla jotenkin enemmän? Ei noin paljon sen tässä. Vähän monimutkainen tää peli. Hei! Nyt se pääsi. No niin, nyt on taas lankaa. Niin, paitsi että olisiko toi solmu pitänyt yrittää?
käpy. Hyvä määrä käpyjä. No nyt mä käsin. Oi apua, rapu. Aika pelottava rapu. Piu. Ai, ups. Nyt se taas hukkuu. Älä huku. Mitä tässä on pelattu? 1,5 tuntia kohta. Ei tässä nyt hirveän pitkälle olla päästy. Sitten taas pitää työtää ne kävyt. Eikö ne kävyt on nyt täällä? Ei, älä huku, älä huku, älä huku. No. Mihin nyt pitää mennä? Tässä on tommonen kiva antaleva juttu. Aha, nyt mä taas hukun. Eli... niin... Oi! Ja nyt pitäis tietty tonne ylös flengata mennä. Ai sitten ei. Tästä jaksa syppää tästä on jakso. Nyt mä laitan tonne turhaan solun. Taas ihan mukkelis makkelis. Chup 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 chup. Lokki. No mitä herkkuja se yritti syödä? Se on koko päivänä mitään. Miksi näin? Intialaista possupataa. Vaimo eilen kokkas. Oi! Se hukku taas. Oli niin kiire, että en ehtinyt syödä. No ei nyt ikinä pitäisi niin kiire olla, että ei ehdi syömään. Eikö jossain laissakin on määrätty? Ei! Taas se tippu tonne. Että ihmisellä pitää olla aika lounastaukoon. Hei, tuolla alhaalla. Ahaa, tässä on tämmönen niinku aalto. Mitä siis pitää oikeesti varoa? Ups. Nyt
taas hukkuu. Oot ihan ylitöitäkin vielä meni ja silti ei ole aikaa syödä. Ai ai ai. Jaa, apua. Aloittiin tänään uusi nuorisotilanne, niin olin sen tekee sitten testiin niiltä nuorten kanssa pelivideoita. Mitä pelivideoita teitte siellä siis? Niin, kokeillaan sitten vielä kerran. Ne, se odotetaan. Aalto menee. Cupheadista semmonen maisteluvideo. Mikä on Cuphead? Tää hukkuu aika nopee tää tyyppi. Sellainen ärsyttävä peli, joka lastaa hermoja. Okei, no se on aika selkeä kuvaus siis siitä sitten. En sit tajunnut äsken, että tätäkin kautta pääs tänne, mutta ehkä se ei nyt ei haittaa. Mitä löytyy tästä laittaa tähän tää solmu? Tässä voit nyt niinku roikkuu. Okei, okay, eli... Ahaa. Hetkinen. Ei! Vai pitääks se vaan, että se hyppää? Ei ollut mitään hyötyä kenellekään. Apua! Hoplaa! Ei, älä huku! Menee, mutta menkäät. Väärä nappula. Mm.
Ei, älä huku. Ei. Ärsyttääkö toi koko ajan aloittaa tästä samasta kohdasta? No, hyppäs sen. No niin, sitten mennään taas. Ja siihen ekalle tolpalle oottelee. Minä en odota mitään. Mä ajattelin, että mä olisin just niinku ehtinyt, mut ei. Ai niin, mitäs muuten jengi, ootteks te syödy niitä laskiaispullia vai onks... Noin mitkä ne on ne toiset? Runebergin tortut. Tästä on, mä oon seurannut somessa jotain tiukkaa keskustelua aiheeseen liittyen. Et kumpi on parempi. Kumpaa söit heti 2 viikkoa sitten? Laskeuspulli vai Runebergin torttuja? No niin, nyt mä menen. Ai, hyppä. Huhhuh, aika hankala. Vähän monimutkainen. No, laskeuspulla forever. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Laskeuspulla on aina parhaita. No. Ja nimenomaan hillolla, ei mantereella. Mä en tykkää niistä Runebergin torttuista. Mun mielestä ne on pahoja. No. No, sieltä sai aloittaa täältä, ei tarvinnut mennä sinne ihan alkuun asti. Mä en kyllä tykkään niistä vuoden perintöltä. Niissä on sitä paitsi manteliä, millä mä aloitin. No niin, nyt kaivaa uudelleen. Tää on ollut tämä vaikea tää peli. Mä odotin, että ois ollut niinku paljon helpompi. Mut Lyrtsi mut meni vieläkin ohi se juttu, että siis miksi sä itkit tätä pelatessa? Oliko se tarinasta jotenkin niin koskettava? Ymmärrät kyllä, kun pelaat. Pääsisikö tästä näin? Ei. Ilmeisesti pitää mennä jonnekin eteenpäin. Hei, tuolla on nyt tommonen nappula. Mille sit pitää mennä? Sen takia, kun oli niin huono peli.
Niin, no se on tietty kans yks mahdollisuus, et oli niin sairaan huono peli, et alkoi itkettää. Deko ainakin itki silloin ihan huolella siitä, kun sen mielestä Mass Effect Andromeda oli niin huono. Oi! Ei! Niin, sitä itkun määrää, mitä silloin kuunneltiin, ei voi edes rahassa mitata. Näettekö nyt, kun mä niinku äsken oikeesti pääsin tonne ja sit joku juttu meni ihan pieleen? En itkenyt, vaan valitin. No eikö se ole ihan sama asia? Nörtin kyyneleet valvoi. Hei. Korjaus. Vittu masseri. Noni. Mut eikä nyt enää oo tekemässäkään mitään Mass Effectia. Eiks toi ollu niin huono juttu, että koko firma meni konkkaan tai jotain vastaavaa. Ajatelkaa, jos olisitte oikeesti tämmönen lankakerä. Mä en tänään muista yhtään, että mitä mä viimeksi tästä pääsin. Mutta en enää niin kuin onnistu tässä ollenkaan. Ei! Kaikki riippuu, miten BioWaren 2 seuraavalle pelille käy. Mitä on BioWaren 2 seuraavaa peliä? Sami uusi Dragon Age, eikä niillä ole työnaikaa. Ai uusi Dragon Age olisi tulossa, onko siitä mitään tietoa, koska se on tulossa? Jos me ei menesty, niin EA vie BioWare samaan hautaan. Puttuuks tosta joku? Niin. Samaa halutaan minkäkaan, siis niinku Mass Effectin kaa vai? Hopla. Muitten pelitalojen. Mitä mä saan tuolta? Näettekö, kun tuolla oli se kukka? Mitä mä saan sen haettua? Mitäs tuolla oli tämmönen? Näettekö? Kuulostaa jotenkin ottaa tuolta. Vai oliko se vain save-pistä?
victims of No, kai me päästiin nyt sitten eteenpäin. Maxis Music Entertainment, Westwood Studios, Pandemic ja paljon muita. Ei on kyllä melkoinen ostaja tappaja. Okei. Okay. Täällä on vielä lintu. Ei älä huku. Okei, eli pitääks toi simpukka nyt sit työntää tuonne kellumaan. Mikäs toi Disney-huhu nyt oli, että ottaisi teatta lisäsi Star Warsin pois ja keskustelut siitä Ubisoftin ja Activisionin kanssa? Ai apua, tästä tuli rapu. Boing. Noin tää rapu. Tykkääkö noin ravut syödä tälle siihen? Tätäkö ei tää? Ai! Joo, näköjään. Näköjään raput tykkää tästä. Hyvin todennäköistä se ei tee enää yksin pelejä. Onks EA sanonut, että se tekee jatkossa vaan jotain monin pelejä? Pitääks mun käydä taas hakea toi juttu tuolta? Tuolta krapulle. Eihän sanonut, ettei kukaan enää pelaa yksin pelejä, just. Noni. Pidän tuolle krapulle tällaisen syötävän, ettei syö mua. Jaa! Jee, mä sain ne langat. Ilmeisemmin jotain mielipideartikkeleita tästä lähtenyt mylly käyntiin. Mm-hmm.
Upeita tuli Assassin's Creed, Star Wars peli ja Activisionilta God Star Wars. Apua. Ei tuo tulee joku aalto. Nytkö tästä voi mennä? Kaikenlaista tästä kuulee. Se surffaa. Ennen kuin EU luopuu Star Wars lisenssistä, niin menee vielä pitkään. Niin tässä nyt pitäks täällä nyt uida tänne? Tässä on sitä hyvää. Miksi sä yritit soita sinne Elisalle? Kohta loppuu päivittää sen, se ei ikinä vastausta. Miksi sä soita yritit sinne? Mä en mitä täällä ihme kellukkeella kuuluu tässä tehdä. Kuka soittaa 2012 Aspaa? En tiedä, moni soittaa Aspaa. Hei, nyt tuossa äsken tapahtui jotain. Tää mittari on jotenkin liikaa. Paitsi, että mä hukuin. 2,5 euroa minuutti. Siis oikeesti maksaa niin paljon. Ai jonotuskin maksaa, okei. No, en mä tiedä nyt olla. No. Ja tää musiikki alkaa olla kyllä vähän raivostuttava. Alkuun tää oli mun mielestä tosi kiva, et jee, ihanaa tällaista musaa tässä nyt alkaa olla vähän. Joo, no ei se kyllä ole kiva, että
Et joutuu tommosesta maksaa noin paljon. DNA-lää maksaa mitä, jos saa tää DNA-liittymästä? Mä en itse asiassa edes tiennyt tolle. Tässä nyt oikeesti tapahtuu jotain. Mä kuvitteliks mä vaan, että on mukavasti liikaa se toi käytännön juttu. Ei kun mä niin, katsokaa, tapahtuisi jotain. Miksei DNA:lla osata myydä sulle sopivaa nettiliittymää? Mene. Älä huku. Hei, hirveä, että näin me aallot. Ei, mitä hukkuu. Ai, apua. Ei, tää taas alusta. Noniin, no, tässä on kohta 2 tuntia pelautua. Mulla on Netherlet parhaat tarjoukset, ne antaa kaapelitekniikkaa. Lisäksi mulla oli 100 megan netti nykäinen, saisiko 50 megasen. Ja 4 kertaa ne yritti myydä mulla ratkaisua, joten ei voinutkaan toimittaa. Just. Mitä sulle olisi tapahtunut siellä? Jotain muutoksia? Katsokaa, että puisteli se päätä. Ai se ei toiminutkaan sulle. No joo. Sattuuhan näitä. Ei väärä nappula. Nyt se taas hukkuu. Nyt mikä siis sitten oli ongelma? Eikö sinne ole sitten vedetty jotain piuhoja vai? Minkä takia se ei toiminut? Keskityn välillä pelaamiseen. Mä yritän koko ajan keskittyä pelaamiseen. Jostain syystä taloyhtiössä on kytkin rajoitettu 100 megaan. Just. Mikä takia, miksi taloyhtiö olisi muka tehnyt semmoisen päätöksen? Millä kertaa on todettu, ettei tätä voikaan sulle järjestää, on mysteeri. No niin, ei se oikeasti ole kirjoittanut sinne jonnekin. Ylös tuollaisia yksityiskohtia. Ai, apua. Mitäs tässä nyt pitää tehdä? No, mä nyt takaisin mulle. Ei, älä nyt.
Just. No aika ihmeellisiä juttuja, että sit jos niinku mukavassa olisi. Olis mukaan jotain tommosia palveluita, mutta sitten ei kuitenkaan piuhaa. Elisa äsken meni nukkumaan. No onneksi kukaan katso telkkari vuonna 2018. Mut siis ees telkkarista ees tuu mitään muuta kuin jotain niinku reality tv ja whatnot. Etkö huomannut mitä teit väärin, kun tolppa ei noussut tarpeeksi? Pitääkö tuoda se ehme juttu myös tonne toiselle puolelle? Pitääkö toi viedä vai sinne toisellekin puolelle? Kaikkea voi aina tietää ja huomaa. Mitä tän nyt muka saa tänne toisena puolella? Mitä tehdä? Pään kipeäksi katsomaan sen. No älä katso enää. Yksinkertainen ratkaisu. Pitääkö tähän tehdä toinen tämmönen? Tästäkö se sit lentäisi tuonne toiselle puolelle? Nyt sen taisi tehty, että meni ihan pieleen, kun toi on tuolla tuolla noin. Oi Jeesus.
että nyt sitten sekään enää tuu tänne ylös takaisin. Mikä tää on? Tää on mainio. No joo, onhan tää ihan hauska, mutta mä en voi saa pelaa tätä. Siinähän sulla on ratkaisu. Niin miten mä saan tän nyt takaisin tänne ylös? Tuossa siis mä huku. Eiku, no nyt se just meni ja sit mä hukuin. Ai jesses. Noniin, no mut nyt mä tiedän mitä mun pitää tehdä. Se on aina helppo huudella sieltä. Kato nyt, osa siinä. Toi... Ei täältä mennyt ollenkaan niin kuin mä olin ajatellut. No niin, menen nyt sinne. Haha. Onko tää nyt ihan viime olis ohitse? Ai apu, siinä oli rapu. Kerkeekö sä enää kohta alkaa juhlimaan? Ja siis ei mulla ole tarkoitus mennä minnekään juhlimaan, mun piti mennä katsoa sitä ilotulitusta. Mut mitä tässä on pitää tehdä? Missä on ilotulitus? Ilotulitus. Semmonen tuolla Töölönlahdella se vissiin taitaa olla. Mut... joo, kyllä mä sitä ehdin. Mut kyllä mä itseasiassa myöskin ajattelin, että mä voisin tässä kohta lopettaa ja mennä katsomaan sitä ilotulitusta. Plus, että Deko ei sit tarvi enää kärsii päänsärrystä, niin... Koska mä taaskään tiedä, mitä mun pitää tehdä. Joo, tänään se on, kun on toi kiinalainen uusi vuosi. Okei, eli siis äsken mä nostin tän ylös ja nyt se meni takas alas. Pitääks tän ihme krapun mennä tänne? Ai, kun tuolla alla on se se... tämä. Mä nyt se ei sitten edenkään tätä.
Joo, täytyy taas striimata sitten uudelleen. Kanssa vaati lisää hupia, en mä tiedä, onko tää teidän hirveästi hupia ollut kenellekään. Tästä lähtien merkkaan kiinalaisen uuden vuoden kalenteriin. No siis ei se kai niinku joka päivä tänä päivänä oo. Mut niinku... taas se deko siellä. Joo, mun mielestä se on aina niinku joka vuosi johonkin vähän eri aikaa. Mitäks tää nyt? Ei, nyt tää heitti mut tänne ainakin jorpakkoon. Joo, no niin. No mut tota, mä voisin nyt ehkä mennä kattoo sitä ilotulitusta tästä näin, niin. Mut hei, kiitos kaikille katsojille. Siellä on ollut kuitenkin jatkuvasti lähes 10 tyyppiä katsomassa, joku 300 kommenttiakin jopa tullu. Vaikka tää nyt olikin vähän taas tämmöstä epämääräistä säätämistä tää pelaaminen. Pelin oli tosiaan Unravel, ja eiköhän tästä näin vielä jatketa sitten jossain vaiheessa tätä striimaamista, jos toi lyrtsi enää tota, päästään mua pelaamaan näitten esityksien jäljiltä. En tiedä, että striimaanko tätä samaa peliä vai sitten ehkä jotain kauhupeliä tai jotain muuta sitten. Nyt on vähän vaikea löytää mitään hauskaa pelattavaa. Mut hei, kiitos kaikille ja oikein hyvää illan jatkoa. Älä päästä lyrtsi. Mä en tiedä, miten mä saan tästä striimin pois päältä enää.